Prompt Bitches. 3 AI-asiantuntijaa, 3 kovaa mielipidettä ja 0 filtteriä. Tässä podcastissa pureudutaan tekoälyn ilmiöihin rennolla, mutta terävällä otteella. Puhumme siitä, mistä muut vasta uskaltavat kuiskata, olipa kyse generatiivisen taiteen etiikasta, digitaalisista poikaystävistä tai naisten asemasta teknologian kentällä. Kapinallista keskustelua, huumorilla höystettynä. Vain niille, jotka kestävät ajatella vähän pidemmälle. No niin, tervetuloa Prompt Bitches podcastiin. Mä oon Taika. Mä oon Minna. Ja mä oon Maria. Ja aloitetaan tänään semmoisella tosi kevyellä aiheella, että onko tekoälytaide samalla tavalla oikeaa taidetta kuin perinteinen? Mitäs mieltä ootte? Mä oon sitä mieltä, että se on niinku tavallaan uusi taidesuunta, että kun tää uutta teknologiaa, niin on syntynyt niinku uusi taidemuoto. Et näitähän on kautta aikoja, että jos lähdetään jo jostain luolamaalauksista ja jostain egyptiläisten mitä ne oli? Hieroglyfi. Oliko se hieroglyfi vai? Joo, no kuitenkin hieroglyfi. joka tapauksessa, niin ainahan on syntynyt uusi taidemuoto. Sitten alettiin öljyvärimaalaukset ja ties mitkä ja grafiikat ja nyt on tullut tää. Ja se on taidetta siinä, missä niinku öljymaalauskin, mun mielestä. Mm. Joo, mun mielestä ollaan tietysti jonkun verran keskusteltu tästä aiheesta keskenäänkin ja siis aina tulee joku, ennen vanhaan tuli internet, että mä oon ollut silloin ensimmäistä opinnäytetyötä tekemässä ja internettiä sai käyttää, mutta sieltä ei saanut ottaa mitään tietoa, koska se on vaan sinne joku ihminen laittanut. Mutta sitten kun se oli kirjoitettu kirjoihin ja kansiin, niin se oli validia tietoa. Sitä sai niinku ottaa sitten siihen opparin niinku kirjallisuuskatsaukseen. Ja nythän ollaan tosiaan siinä tilanteessa, että niin kun jossain yliopistossakin, niin kyllä sä saat tekoälyä käyttää, mutta tavallaan. Niin. Mutta siis sä et saa uskoa yhtään mitään, mitä se niinku sulle antaa, että koita kaivaa se jostain muualta. Mm. Joo, niitä pitää niinku tosi paljon niinku keskittyä siihen, että määritellään niitä. Ja sehän muuttuu jatkuvasti nyt, kun tämä kehittyy. Tähän menee hirveätä vauhtia eteenpäin. Ja tähän niinku, mulle sanoi yksi viisas mies, että tekoäly niinku kehittyy niinku eksponentiaalisen nopeasti ja loppupeleissä kaikki muuttuu synteettiseksi. Eli tavallaan niin kuin se, että koneet ottaa vallan, niin näin se kuuluu evoluutioon. Jos miettii, että aikanaan niin kuin, kuinka kauan dinosaurukset hallitti maailmaa. Ihan älyttömän kauan. Sitä ennen oli vielä niin kuin alkeellisemmat oliot, ne oli vielä kauemmin. Ja sitten tavallaan niin kuin kuinka vähän aikaa ihminen on ollut täällä, niin sehän kehittyy niin kuin eksponentiaalisen nopeasti, jos mä nyt niin kuin saatan puhua ihan jotain, niin kuin, en tiedä käytänkö oikeita termejä, mutta tavallaan se entistä, niin kuin, että ihminen tulee hallitteen loppujen lopuksi aika vähän aikaa tätä maailmaa ja sitten niin kuin tulee koneet ja sitten niin kuin tämä ystävä sanoo, että kaikki muuttuu synteettiseksi ja tämä on vaan niin kuin. Mutta sitä ennen tehdään taidetta. Joo, ja siis kyllähän noikin öljymaalarit vetäisi herneen nenään, kun akryylimaalit keksittiin, että niin. Nyt kaikki pääsee maalaamaan ja nämä ei ole mitään oikeita maaleja. Joo, ja tosiaan nyt tämä on tosi hauska hetki, kun me pidetään tätä podcastia, kun just ChatGPT, OpenAI julkaisi uuden tämän 4.0, joka niin kuin sitten sanotaan, että nyt tuli niin kuin mullistus ja nyt ei niin kuin enää sitten, että open source niin tyypit itkee tuolla itsensä uneen, että nyt meiltä vietiin työpaikat. Niin kuin, että tavallaan uusi tekoäly vei tyypeiltä hommat ja mä en kyllä oikeasti usko tähänkään.
Vai mitä mieltä sä oot? No siis onhan näitä tullut niin kuin vaikka Googlen Imagen myös, niin on ajateltu just, että nyt on tullut semmoinen tavallaan niin kuin superkuvatekoäly, että se vie kaikilta työt, mutta eihän se nyt niin mene, koska kyllähän sä pystyt edelleen niin kuin Confi-UIlla, Fluxilla tekemään semmoisia juttuja, mitkä ei onnistu noilla text-to-image-malleilla. Eli niin kuin, se on ehkä taas vähän semmoista hyperbolia tai tämmöistä niin kuin paniikkia, että nyt se kaikki, mitä me ollaan esimerkiksi opiskeltu Confi-UIsta, menisi hukkaan. No, Juu, ei todellakaan. Siis ei todellakaan mene. Ei. Ja niin se on jotenkin aina, no kun itse katselen YouTubesta näitä asioita, sitten siellä niin kuin aina raflaava tämmöinen niin sanottu klikkiotsikko. Nyt tuli uusi Midjourneyn tappaja. Aina kaikki on tappajia. Niin ja kaikki vuorotelle aina. Niin tappaa toisensa. Mä oon jotenkin silleen irrallinen palikka tässä, että mä en ole niinku erikoistunut yhtään niinku kuvien generointiin. Et joo, mä osaan niinku generoida jotain ihan peruskuvia ja näin edespäin, mutta te ootte sitten taas niinku erikoistunut hyvin syvälle niinku tähän. Ja sitten mä niinku jotenkin niinku näen, että mä oon viime aikoina miettinyt tätä kuvien generointia ja mä oon etenkin Minnalle niinku lähetellyt sellaisia kuvia, kun jos nyt tavallaan, mä nyt ehkä hyppään aiheesta toiseen, mutta tämmöisiä kuvia, mitä on niinku generoitu, sit niitä julkaistaan jossain ryhmissä ja sitten sanotaan, että nämä on niinku oikeita. Et esimerkiksi jotain revontulia jossain Hornatuutissa, sinne laitetaan niinku lokaatio, niinku paikka ja aika ja sanotaan, että tällainen kuva napattiin eilen, niin tavallaan niinku kerrotaan, että nämä on niinku oikeita, niin just mun mielestä tavallaan niinku tässä tekoälytaiteessa ja ylipäätään kuvien generoinneissa, niin mun mielestä pitäisi aina niinku kertoa se niinku totuus, että jos niinku generoi hienon niinku kuvan, missä on revontulia ja niin edespäin, niin et sä voi väittää, että tää on Norjasta kuvattu ja niinku tähän aikaan, että tavallaan mun mielestä, no se menee sitten taas tähän etiikkapuoleen, mutta mun mielestä toi on myös tosi tärkeää tavallaan niinku kertoo se alkuperä ja sitten tavallaan, että jos joku kuva on niinku tehty, niin tavallaan kun ihmiset oikeasti itse nyt niinku tavallaan ei haksahda niinku noihin, mä oon Minnalle laittanut niitä ihan vaan puhtaasti, että halvat huvit. Mutta sitten on paljon ihmisiä, mitkä niinku uskoo nämä niinku asiat ja sieltä löytyy, hän keksii uusia eläinlajejakin ja kaikkea ja väittää, että tämä on niinku totta, niin se on mun mielestä tosi niinku epäeettistä, että mun mielestä siitä pitäisi ehkä puhua niinku enemmän, että niin se on niinku ihan niinku uskomatonta ja mä oon vaan kattonut niitä kuvia, mitä te ootte luoneet. Mä oon ollut se, että miten ihmeessä noi oikein niinku tehdään. Et kun sit taas itse on erikoistunut aivan toiseen niinku juttuun. Mutta toi oli tosi hyvä pointti, että toi vastuullisuus on tosi tärkeää mun mielestä, kun tekee kuvia. Ja mähän esimerkiksi somessa aina merkkaan, että mitä työkaluja mä oon käyttänyt ja mitä tekoälymalleja. Ja sitten toisena juttuna tuli tuosta mieleen, mitä Maria sanoi, niin että onko semmoinen todellisuuden replikointi itse asiassa, niin onko se semmoinen järkevä taiteellinen tavoite? Että saa mahdollisimman valokuvamaista, mahdollisimman aidon näköistä materiaalia vai onko mielekkäämpää luoda tämmöisiä vaikka niinku surrealistisia maisemia tai jotain semmoista, mitä niinku todellisuudessa minkä niinku näkee jo pyllysilmällä. Tämä on tekoälytuotos. Ja mun mielestä se olisi just tärkeä sanoa, että hei, tämä on niinku taidetta ja mä oon generoinut tämän kuvan toisin kuin väittää, että Norjassa on nähty tähän aikaan niinku tällaisia revontulia, niin se kyllä niinku, missä se sensurointinappi on? Nyt taas niinku ketuttaa tällainen. Että kyllä se mun mielestä aina pitäisi niinku just niinku sanoa, että hei, tää on mun luoma taideteos. Tää ei ole niinku revontulet Norjassa kello 04 aamulla jossain paikassa. Että tavallaan, että ihmiset pysyis niinku kärryillä. Sitten on paljon niitä oikeasti, jotka ei niinku erota edes niinku generoituja kuvia. Mut se, että no mä niin kun jotenkin ajattelen sillä tavalla, että no esimerkiksi niin kun just tää konennäkö, jota sitten niin kun periaatteessa jopa siellä lääketieteen puolella, sitä materiaalia on ihan älyttömästi. Ja sitten, että jotenkin mä niin kun näen tämän konennäön ja tämmöisen niin kun semmoisessa hyvässäkin valossa. Eli se voisi olla niin kuin tulevaisuudessa mahdollisesti tämmöinen niin kuin
kuvan lukija voisi olla se kaksoistyyppi siinä radiologin apuna. Eli niin kuin tavallaan kun radiologi lausuu kuvia, niin sitten silloin se kaksoistsekkaa ja tekoäly siellä taustalla, joka kans katsoo sitä samaa kuvaa. Ja sitten niin kun se ihminen tekee kuitenkin sen päätöksen, että okei, toi mitä tekoäly näki, niin se ei ole todellista. Se on tämmöinen, me puhutaan radiologian puolella ehkä vähän eri merkityksessä tästä artefaktasta, kun sitten taas tekoälypuolella artefakta voi olla jotakin muuta, mutta periaatteessa siis puhutaan niin kuin häiriöstä kuvassa. Ehkä se on niin kuin se hyvä ja senkin voi niin kuin sitten joku konennäkö niin kuin havaita ja tulkita väärin ja siihen tarvitaan niin kuin ihmistä. Et kyllä niin kuin jotenkin mä näen tässä niin hirveän paljon hyvää. Toki siellä on niin kuin paljon huonoa. Sitten mä oon niin kuin veljen kanssa joskus aikoinaan puhunut siitä, että sitä niin kuin kritisoidaan ihan hirveän paljon, että tekoäly teki 6 sormea. Mä itse asiassa just mietin näitä niinku sormia, että se taisi olla vielä niinku Britannian kuningasperhe, millä oli niinku jollain poitsulla, prinssillä oli joku ylimääräinen sormi, niin sitten mä mietin kanssa, että hitto soikoon, niinku, että miten tällaista voi oikeasti niinku tapahtua. Niin. Ja tavallaan niinku just siihen, että tämä EUn AI-akti, niin kyllähän se niin kuin jo velvoittaa niin kuin sillä tavalla, että ihmiset niin kuin perehtyy, niin kuin opettelee katsomaan asioita sillä tavalla, että onko tämä niin kuin tekoälyn luomaa, onko tämä täyttä kusetusta, yritetäänkö tässä nyt jotenkin vaikuttaa, että semmoista medialukutaitoa ehkä tarvitaan. Mutta sitten jos lähdetään niin kuin ihan kuviin ja mainontaan, markkinointiin, niin mun mielestä niin kuin jotenkin, että jos niin kuin asia saadaan jotenkin niin kuin luotua halvemmin, energiatehokkaammin. Ja jopa luovemmin. Niin. Ja mä näen just tavallaan niin kuin teidätkin tavallaan, että jos miettii, mulla on taustaa niin kuin mainostoimistoissa niin kuin siis vuositolkulla, niin tavallaan se, mitä niin kuin aikaisemmin siellä on tehnyt niin kuin graafikot ja niin kuin nämä kuvavelhot ja näin edespäin, niin se kaikkihan muuttuu ihan totaalisesti. Et sullekin niin kuin Minna sanoin sitä, niin kuin, kun sä oot tähän, että mä näen ihan selkeästi, että sä oot tulevaisuudessa joku creative jossain niin kuin hienossa mainostoimistossa, mikä luo ja tavallaan kaikki ne, niin kuin, mitä aikaisemmin on luotu niin kuin se mainostaide niin sanotusti, niin kyllä se menee aika pitkälti nyt niin kuin tuohon generatiiviseen tekoälyyn, että se muuttuu se. Joo, niin kuin, ja kuka keksii aina mitä ihmeellisempiä yhdistelmiä, niin se on aina niin kuin lopettaa sen scrollaamisen, kun tämähän on mennyt niin kuin tämä tämmöinen niin kuin ihmisten tämmöinen vapaa-ajan käyttö siihen, että sä vaan niin kuin scrollaat, sulla vaan sormi käy siellä näytöllä, mutta se, että mikä sen pysäyttää, sen liikkeen, niin se onkin niin kuin just se kaiken jutun juoni. Joo, ja kyllähän tuosta tekoälystä tulee ihan hillitön kustannussäästö, jos mietitään, että halutaan vaikka kuvaa, missä tyyppi roikkuu helikopterista. Siinä on joku tosi niin kuin tunnettu kaupunkitausta, ruvetaan Suomessa tekemään sellaista. Niin aikaisemmin se on pitänyt joko fotosopata tai sitten on pitänyt järjestää jotkut tosi kalliit kuvaukset ja sinne kuvausryhmä, missä on hirveästi porukkaa. No joku peruu, niin pitää skedulaa uudelleen se koko homma. Nyt yksi ihminen pystyy tekemään tekoälyllä kaiken ton. Kai se on muuten Tom Cruise, joka siellä roikkuu. No mä just mietin, että se totta kai. Päästään halvemmalla, kun ei tarvitse. Joo, että tavallaan kun lähdetään niinku siitä, että yksi kehote niin kun tarvii 2 litraa vettä, niin kun lähdetään suhteuttamaan se tohon mittaluokkaan, niin kyllä mä melkein kulautan sen 2 litraa vettä. Haluatteko kertoa oikeasti, kun mä oon niinku, en mä nyt voi sanoa, että mä oon ihan pihalla siitä, mitä te teette, mutta tavallaan, että jos itse niinku, kyllä mä välillä generoin jotain kuvia, jos mä tarviin johonkin blogijuttuun tai sitten johonkin niinku muuhun. Ja ne on niinku, ne ei ole kauhean niinku hyviä. Niin miten te oikeasti niinku pystytte tekemään sitä, mitä te teette? Mitä niinku, tavallaan, että jos ihminen, joka haluaa alkaa niinku generoimaan kuvia,
Niin miten te olette päätynyt tollaiseen tilanteeseen, että pystytte luomaan tommosia ihan uskomattomia juttuja? Opiskelemalla. Miten te mistä se kaikki, mitä ohjelmistoja te käytätte ja miten te tavallaan hifistelette, että jos miettii vaikka mun kuvan generoimista, niin mä menen vaikka ChatGPT:seen ja käytän Dallea. Jossain vaiheessa mulla oli Midjourney, kun mä kokeilin sitä, mutta se on huonoa. Mä en osaa sitä lainkaan, en mä ole keskittynyt siihen. Mä oon vaan miettinyt, että mitä ihmeessä te teette ton. Ja mä luulen, että yleisöäkin kiinnostaa, että miten te ootte päässyt tavallaan, koska taitoerojahan ja tavallaan kaikkihan mitataan just ehkä nykyäänkin just tuossa kuvan generoinnissa, niin kuka tekee kaikkein uskomattomimpia tuotoksia, niin miten tavallaan se tapahtuu? Miten te teette eri tavalla kuin minä? Jos mä menen Dalleen, ja mä kirjoitan sinne jonkun, että haluan tämän ja sitten se näyttää tältä, niin mitä te teette eri tavalla? Säkin luot niitä taikaratikoita ja kaikkia ja mitä kaikkea mahdollista. Mä en osaisi ikinä tehdä sellaista. Miten te teette sen? No siis mulla on 2 eri tekniikkaa, eli esimerkiksi toi taikaratikkohomma, niin sehän on mun itse opettama tekoälymalli. Eli mä oon ottanut ratikoista kuvia ja mä oon laittanut ne kuvat tekoälylle ja kertonut sille, että teet tämmöistä. Sitten mä oon treenannut sen tekoälymallin sen pohjalta. Ja sitten kun mulla on se valmis tekoälymalli, niin se pystyy toistamaan sitä ratikkaa missä vaan ympäristössä. Toi on ihan huikeeta. Ja toi on just sitä tavallaan ydintä ja mikä on AI-pioneeri ja sitten nimenomaan tietokoneharrastajien juttu, että tavallaan pystyy ihan uskomattomiin juttuihin. Silloin kun se tekoäly on se kumppani. Se ei ole työkalu, mistä sä haluat hyötyä, vaan se on oikeasti kumppani. Ja mä muistan itsekin, tämä nyt ei liity kuvien generointiin, mutta tein yhden koulutuksen, missä opetin näitä tulevaisuuden työtaitoja Tehylle. Tehy tilasi sellaisen 3 sarjan setin ja mä laitoin siihen ihan vaan silleen, että he näkee, että mitä se on tavallaan sit kun se on siellä hardcore-puolella, niin mä näytin yhden mun promptin. Ja se oli sellainen oksat pois näky, että miten tällaista voi niin se menee oikeasti toikin, mitä sä kerrot, niin se on käytännössä rakettitiedettä. Joo, ja sitten toinen puoli, että mitä mä teen, niin mähän ohjaan itse piirtämällä tekoälyä. Eli mulla on mallit asennettuna omalle koneelle ja sitten mä digimaalaan, mä käytän edelleen piirtopöytää ja Krita-digimaalausohjelmaa niin kuin ennenkin ja Photoshopia. Ja sitten mä vaan piirrän tekoälylle, mitä mä haluan nähdä ja tekoäly tekee sen mun piirustuksen pohjalta sitten materiaalia ja mä vaikka digimaalaan siihen päälle ja heitän sen takaisin tekoälylle. Että se on sellaista pallottelua. Onko joku sanonut joskus sulle, että toi ei olisi taidetta? Onko sä tavallaan törmännyt siihen, että joku olisi silleen, no mä nyt kerroin itse asiassa ennen tämän podcastin tekemistä, niin kerroin yhdestä tuttavastani, mikä on äärettömän lahjakas taiteilija. Hän on todella lahjakas, mutta hän on hyvin old school, että hänellä on hänen omat graffititussit ja graffitimaalit ja tavallaan. Ja sitten mä ehdotin hänelle, että hei, että kun sulla on hyviä ja sä tavallaan tiedät, mitä sä haluat, sä tiedät ne kaikki kikkakolmoset, että mitä jos sä kokeilisit tekoälyllä generoida. Hän sanoi, että ei se ole mitään taidetta, että se on vaan tekoäly. Joo, että ja että se oikea taide on tavallaan sitä, että maalataan ja niin edespäin. Hän edustaa äärilaitaa, mutta tavallaan, että jos miettii, että hänet laittaisi Taikan kanssa puhumaan, ja hän todennäköisesti sanoisi Taikalle, että ei toi ole mitään taidetta. Sä vaan pelleilet tekoälyn kanssa. Joo. Ja mä luulen, että siis ei tää ole ainut tää tyyppi, vaan tää on ihmisryhmä, joka on tavallaan ja tässä on taas tavallaan se, että me ollaan edellä aikaamme ja välillä me törmätään tällaisiin ennakkoluuloihin ja sun muihin, että mutta ei mulle tulisi ikinä mieleenkään tavallaan ajatella, että se ei olisi taidetta. Totta halvatussa on. Mutta siis mulle on sanottu kyllä ihan suoraan, että ei ole taidetta. Mutta sitten on semmoinen huvittava ilmiö, että kun mä oon kertonut, kun ihmiset luulee, että se on sitä, että kirjoitetaan teksti, prompti ja painetaan nappia. Joo. Ja sitten kun mä oon selittänyt, että mitä kaikkea muuta siinä on, niin oho, sit se onkin taidetta. Joo. Niin, että hei, että sähän oot tehnyt jotakin sen eteen. Niin itse tehnyt tässä jotain, niin sit se on taidetta. Niin, ja sen takia oli tosi mielenkiintoista kuulla, että miten te oikeasti teette koska mulla on tausta ihan eri erikoistumisalueella
Ja sitten tavallaan, jos miettii sitä omaa kuvan generointia, niin se on just sitä, että mä menen jonnekin, otan ChatGPT:stä dalleen ja vähän kuvailen, että mitä mä niinku haluan. Että joo, toki teen tosi taitavia prompteja niinku versus varmaan mitä niinku suurin osa, kun on niin yli 10 000 tuntia niinku käyttänyt niinku promptaamiseen, mutta loppujen lopuksi ne kuvat on aika niinku mitään sanomattomia. Kun ei ole vaan erikoistunut siihen, niin se on aina, mä arvostan tosi paljon niinku asiantuntijuutta ja niinku, jos on niinku tällaisia, ja varsinkin tämmöisiä niinku Nietzsche-alan asiantuntijoita, niin se on mun mielestä ihan hito mielenkiintoista kuulla, että miten se tapahtuu se niinku juttu. No siinä on varmaan just tämä, että niin kuin tavallaan pitää olla se oma mielikuvitus sitten. Ja itse asiassa mä haluaisin kysyä niin kuin Taikalta semmoisen kysymyksen. Mä meinasin se kysyä jo tässä aikaisemmin päivällä, mutta nyt se tulee. Miten sä koet, että jos sulla niin kuin annetaan tilaustyö, että mä haluan jostakin vaikka parfyymipullosta nyt sitten mainosmateriaalin. Niin miten sä lähdet niinku sitä työstä ja koet sä silloin saavasi tehdä sillä tavalla, kun sinä itse haluat, vai onko se niinku, että sä mukautat sitä omaa osaamistasi, omaa tietoos siihen, mikä on sen tilaajan päässä oleva ajatelma? Vai tietääkö se tilaaja, mitä se haluaa? No siis tilaajat hyvin usein aluksi ei tiedä, mitä ne haluaa. Et niillä on joku semmoinen tosi niin kuin hähmäinen idea tai joku semmoinen ensimmäinen ajatus, mutta sitten yleensähän se eka tapaaminen menee siihen, että me selvitetään, että mitä se tilaaja haluaa. Ja sitten riippuu ihan siitä, että minkä tyyppistä kuvaa halutaan, niin jos halutaan jotain tosi valokuvatyylistä, niin me saadaan vaikka ensin tekoälyltä kysyä, niin kuin, että miltä voisi tämmöinen parfyymipullo näyttää. No sitten jos halutaan enemmän käsin piirretyn näköistä, niin sitten mä aloitan niin kuin itse käsin piirtämällä tietenkin. Että niin kuin hirveän paljon riippuu siitä, mikä se lopputulos ja mikä se tyyli niin kuin on, mitä halutaan. Joo. Niin, ja sulla on plakkarissa niin kuin useampi työkalu, mitä sä sitten osaat käyttää. Tämä on just niin kuin se tavallaan, että se yksi kuva saattaa käydä useamman myllyn läpi niin sanotusti ennen kuin se on valmis. Ja siis useimmitenhan se käy digimaalausohjelman Photoshopin ja sitten tekoälymallien läpi. Joo. Siellä se niin kuin vaeltaa ees taas, riippuen siitä, että mitä tekee. Aivan. Nyt on pakko niinku sanoa tälleen, niinku, mä oon sitten taas, niinku, jos miettii sitä liiketoimintaa, missä mä oon, niin mä oon törmännyt tällaiset, että on ollut puhetta tällaisesta tilaustyöstä, missä olisi niinku tekoälyä hyödyntäen. Että jos miettii, että aikaisemmin, että on tällaisia, niinku, mikä tää on tää, no siis oman brändin tuotteita, mistä pitää niinku suunnitella pakkaukset. Ja ne tehdään vieläkin niinku sillä tavalla, että siinä on perusgraafikko, mikä niinku jollain Adoben ohjelmalla niinku suunnittelee ne pakkaukset ja siinä kestää ihan sikana aikaa. Niin sitten jos miettii kustannussäästöjä, että jos Taikalle tai Minnalle sanottaisiin, että hei, me tarvitaan tavallaan tällainen pakkaussuunnittelu. Tavallaan, että pystytään niin kuin tosi paljon nopeammin tekemään se. Niin näettekö te, että teillä olisi esimerkiksi nyt niin kuin ratkaisu tällaiseen? Koska tosi monella yrityksellä on sitä, että tavallaan että tarvitaan niitä just, että graafikko suunnittelee alusta loppuun. Se käyttää hitosti aikaa siihen, että se suunnittelee vaikka jonkun pakkauksen. Niin miten te näette tämän niinku asian? Jos teiltä niinku tilattaisiin, niin sanoisitteko te, että niinku, hei, me tehdään tämä aika paljon nopeammin kuin tämä teidän graafikko? Jos miettii tavallaan niinku näitä säästöjä, mitä niinku liiketoiminnassa, mitä ihmiset ei edes tiedä, että kuinka paljon säästöjä voi oikeasti niinku tulla. Kun vieläkin tehdään niinku asioita tavallaan niinku silleen tosi old schoolina. Mä luulen, että Taika on parempi tähän vastaavaan, mutta ehkä ihan vielä ei olla ihan täydellisesti sitten ainakaan niin kuin noissa tuommoisissa perinteisissä malleissa ei olla siellä tasolla, että se olisi niin kuin tuotantoon mahdollista tehdä parissa päivässä. Mutta sitten mä niin kuin, että nyt on tullut ihan tässä sanotaanko tyyliin parin viime viikon aikana myös tämä 3D-mallinnus alkaa ruveta tulemaan nyt niin kuin isosti. Ja sittenhän se lähtee käsistä, tämä homma.
ihan niin kuin tonne niin sanotusti tuotantoon. Tässähän on taas, niin kuin, että hakkerit on ensimmäisenä, niin kuin, ne jotka harrastaa, niin nehän on, että jos sä mietit, että on joku niin kuin IT-asiantuntija, mikä niin kuin tekee vaikka, että on niin kuin tekee tekoälyhommia ja se on sen niin kuin leipätyötä, mutta sitten jos miettii niin kuin tietokoneharrastajia, niin ne on aivan siellä niin kuin teknologian niin kuin huipulla ja ne tietää ne jutut ennen kuin nämä, mitkä vaan niin kuin ottaa jotain firman koulutuksia, mitkä on tavallaan leipiintynyt siihen niin kuin omaan työhönsä. Ja ne tekee sen konttoriajan, ne tekee työtä, ne saattaa työskennellä tekoälyn kanssa, mutta ne ei harrasta sitä. Niin se on jotenkin niin kuin käsittämätöntä, että kuinka paljon meillä niin kuin harrastajilla on sellaista tietoa just, mitä ei esimerkiksi media kirjoita yhtään, kun ne kirjoittaa niitä vanhoja juttuja. Mä oon kerran ollut jopa niin kuin siis mediaan pari kertaa yhteydessä ja kertonut, niin kuin, että oikeasti mulla on paljon sellaista harrastajatietoa, mitä teidän olisi hyvä tietää. Mitä mä pystyn todentamaan? Ei mitään vastausta. Sitten kirjoittaa niitä vanhoja juttuja. Joo. Ja mä en ole niin sanotusti koskaan tehnyt oikeita töitä niin kuin tällä puolella, mutta sen mä oon nyt niin kuin ymmärtänyt sillä tavalla, että asiakas saattaa tilata jotain ja sitten se sanoo, että mä haluan siihen mustaa ja sitten mä haluan siihen violettia ja sitten mä haluan siihen vähäsen oranssia. Ja sitten sä saat tehtyä sen semmoisen, missä on vähäsen oranssia, sitten siinä on sinistä ja sitten siinä on mustaa. Sä viet, että joo, no ihan hyvä, muuta toi. Ja sitten sä meet ja muutat sen. Että no niin, nyt tässä on sulle tää valmis. Joo ei, mä haluankin valkoiseksi ton musta. Mut nyt se ei ole mikään ongelma. Sä voit parhaimmillaan jopa muuttaa sen mustan valkoiseksi siinä, että no niin, nyt se on valkoinen, rahat tänne. Että niin, en mä tiedä oikeasti meneekö se noin, mutta ymmärrän sen, että asiakkaalla voi olla just se hämäinen kuva siitä asiasta. Ja sitten kun se on tavallaan sen kuvauksen mukainen, niin sitten ei, kyllä se sittenkin pitää olla. Joo, ja useinhan se meneekin just noin päin, että sitten kun asiakas näkee jonkun ihan minkä tahansa tuloksen tai sen ensimmäisen version, niin se sitä kautta ymmärtää, että mitä hän sitten oikeasti haluaa. Joo. Noinhan se usein meneekin. Joo. Näin mä oon ymmärtänyt tätä prosessi etenee. Ja siinä ei ole mitään väärää, mutta se on vaan tosi mielenkiintoista nähdä käytännössä, että se vaan menee. Mä oon tosi utelias siihen, mitä te teette ja sitten kun tää on mulle se on jännä, että kaikki ollaan AI-pioneereja. Mä oon erikoistunut ihan eri asioihin, mitä teen, niin tavallaan loppupeleissä toi, mitä teette, niin se on mulle ihan täyttä hebreaa. Et se on ihan älyttömän mielenkiintoista kuulla ja Minnahan teki mulle, mä oon siis pitää promota itseäni, mä oon keski-ikää lähestyvä rap-artisti, eli mun pojan mielestä mä oon tosi nolo. Mutta mä olen ylpeä keski-ikää lähestyvä underground rap-artisti ja Minna teki mulle ihan sikahienon musiikkivideon. Ja mä vaan mietin, että miten se on miten sä teit sen? Miten sä no mutsi otti musta joku 20 kuvaa eri asennoista, mutta se oli jotenkin tosi outoa nähdä itsensä, että hei, että tossa mä kävelen ja näytäks mä sivulta tollaselta ja onks mulla ja sitten kun se oikeasti näytti multa, niin se oli tosi mun perheenjäsenetkin oli aivan silleen puulla päähän lyöty, että miten tämä on mahdollista. Ja miettikää kuinka paljon tätä voi käyttää väärin. Että niin. Jos mietitään, aikaisemmassa podcastissa oli puhetta siitä, kun mä puhuin tavallaan, että joo mä otan oppipoikia, mutta mä otan vaan hyviksiä, koska tavallaan ne taidot, mitä pitää, varsinkin jos sä teet valkohattuhakkerin hommia, niin sun pitää osata ne samat taidot, mitä mustahattuhakkerit tekee, jotta sä voit taistella niitä vastaan. Mutta kaikista pahintahan olisi opettaa sellaiselle oppipojalle tollaisia juttuja, mikä käyttäisi niitä väärin. Mutta joo, nyt mä eksyin vähän aiheesta, mutta tavallaan on erikoistunut ihan eri juttuihin ja mä mietin vaan just totakin, että jos sä saat tehtyä mun näköisen, mikä oikeasti näyttää multa, niin mietipä kuinka paljon voi käyttää väärin. Kuinka paljon tehdään propagandavideoita, missä jotkut
niinku menee ja siellä menee jotkut ihmiset, mitkä näyttää niinku niiltä ja että tavallaan niinku tämä teknologia, niin tämä vastuullisuus on kanssa ihan älyttömän niinku tärkeä juttu. Ja sitten kun tekin olette niin hiton inessä tossa, mitä te teette, niin sähän pystyisit Minna tekemään vaikka niin, jostain. mä pystyisin. Ja nyt tähän oli laittaa, mut tekee ihan kamalia juttuja. Niin ja sitten mä vaan lähettäisin poliisille, että nyt se olisi Mari. Mä polttaisin jonkun talon, mä leikkisin pyromaania ja vielä niinku, ja sitten musta on todistusaineisto, niin se on jotenkin tosi niinku creepy kanssa, niinku, että ai kauheeta. Mutta noitahan tehdään tosi paljon. Niin, varmasti. Että nyt niin kuin jos näitä taitoja haluaa käyttää väärin, niin kyllähän siis mä en ihmettelisi yhtään, vaikka seuraava sota syttyisi jonkun tämmöisen aivan älyttömän tempauksen. Ja se on tavallaan niin kuin se, että kun puhutaan tavallaan, että paha tekoäly ja tekoäly niin kuin tulee tämä Terminator-skene ja niin edespäin, niin loppupeleissä ihmisethän niin kuin toimii ja niin kuin on ihmisiä, jotka käyttää tekoälyä väärin ja on ihmisiä, jotka käyttää sitä oikein ja itse mulla on ainakin niin kuin se, että joo mä teen työkseni tiettyjä juttuja, mutta sitten tavallaan musta on tää niin kuin valkohattu-hakkeri puoli tälläkin hetkellä. Mulla on yksi tosi mielenkiintoinen projekti yhden niin kuin tämmöisen kyberturvallisuushakkerin kanssa, minkä niin kuin, missä me käytetään sellaisia niin kuin taitoja hyvään, mitä voisi käyttää pahimmillaan ihan hirveisiin juttuihin, niin se etiikka on ihan älyttömän niin kuin tärkeä. Ja sitten tavallaan itse seurannut vielä niin kuin jostain Hacker Newsista, että mitä kaikki, niin loppupeleissä se, mikä on ikävää, niin kaikkein parhaimmat ja taidoikkaimmat tekoälyn tuotokset on tehty niin kuin pahuuteen. Niin, niin kuin kaikista tavallaan niin kuin huikeimmat jutut, mitä on tehty, niin ne on pahisjuttuja, valitettavasti. Mutta se oikeastaan niinku tästä, mutta tavallaan niinku se, että kun puhutaan, että onko tämä, mitä te teette, niin onko se niinku taidetta, niin minä, joka en ole asiaan erikoistunut, niin on kyllä ehdottomasti sitä mieltä, että se on niinku taidetta. Ja sitten tavallaan kun puhuttiin näistä taidoista, että mitä voi käyttää oikein ja mitä väärin, niin onhan teillä ihan huikeat taidot niinku kehittynyt. Että olette kyllä superpioneereja. Niinku. Et varmasti niinku tulevaisuudessa media, te olette jossain linnan juhlissa. Niinku. Mä tuun avekiksi. Joo, me voidaan mennä 3 sinne. Mutta kyllä mä näin, että niinku, ja sitten tavallaan se, että kun on niinku pioneeri, niin meillä on myös vastuu niinku, jakaa sitä ja opettaa ja niinku, avata niitä asioita niinku, ihmisille, koska me on käytetty niin älyttömän paljon. Meillä ei ole käytännössä muuta elämää kuin niinku. No näin, sillä se kyllä menee, mutta joo, mä menisin niinku ehkä tässä niinku siihen, että niinku just tämä, että me tehdään niinku rehellisesti AI:llä hommia. Me aina se niinku sanotaan ihan niinku lainkuuliaisesti, koska näin kuuluu tehdä. Mutta se, että kaikkea mitä näkee, niin enää ei voi sanoa, että se on totta. Ei edes liikkuva kuva. Mulle tulee just mieleen taas noi Facebook-ryhmien jutut, missä on niitä, että joo, nähty tällaisen. Muistatko sen minkä? Mä lähetin Minnalle sellaisen kuvan niinku semmosesta tyyliin niinku punapuun kokoisesta, niinku, se oli erikoinen sellainen satupuun näköinen, täynnä lunta ja sitten siinä sanottiin, että se on kuvattu Lapista, että niinku Suomessa on tällainen, niin kyllä niinku ja jengi uskoo. Sehän siinä onkin, että niinku, mun mielestä toi on iso aihe, mistä pitää niinku puhua tavallaan niinku se, että ei saa valehdella. Et siihen pitäisi laittaa rehellisesti, että tämä voisi olla hieno näkymä Suomesta, että Suomi inspiraationa generoi tällaisen kuvan, eikä se, että laitetaan joku lokaatio ja kellonaika. Joo, mä vastasin siihen kuvaan niin kuin silloin, kun mä sain sen, että joo, toi olisi varmaan tosi hieno, jos Lapissa oikeasti kasvaisi muutakin kuin vaivaiskoivuja. Se ihminen oli sellainen lilliputti sen niinku, se oli ihan niinku, ja sit kun mä niinku, mun täytyy tunnustaa, että mulla on niinku halvat huvit, että mä oon jopa lukenut niitä kommentteja, koska mä oon ihan puhtaasti ollut utelias, että kuinka moni niinku uskoo, niinku, niin siellä tulee kaikki, että
oh, this is awesome, I need to go to Finland to see this kind of like views. Et niinku, ja jengi uskoo. Onhan siellä niitäkin, mitkä sanoo, että joo, tää on ihan selkeästi AI-generoitu, että lopettakaa tällainen niinku, tavallaan, lopettakaa tollainen valehtelu, mutta kyllä siellä on niinku suurin osa uskoo niitä. No oikeastaan... Joo, mun pitää sanoa vielä niinku tähän, että kun puhutaan tästä, että niinku, kun eksyy välillä niinku aiheesta, mutta niinku, kyllä te teette niinku niin uskomattomia niinku juttuja ja välillä sitä katsoo ihan niinku suu auki, että mitä te olette tehnyt ja sitten tavallaan kun katsoo, että mitä niinku muut tekee, että kyllähän linkkari on täynnä kaikenlaisia generoituja kuvia, mutta kyllähän te erotutte niinku sieltä joukosta tosi vahvasti. Ja ehdottomasti on taidetta. Ja tähän liittyen oikeastaan haluaisin kysyä myös semmoista, että voiko tekoälytaide saavuttaa tulevaisuudessa saman arvostuksen kuin perinteinen taide? Mä ehdottomasti sitä mieltä, että kyllä. Ehdottomasti. Mä en osaa sanoa mitään. Ehkä sillä suutarilapsella ei ole kenkiä. Mä en oikein osaa arvioida tätä asiaa, kun mä oon nyt sitä toitottanut tässä niin paljon, että Taikalta jo tulee survoutuu korvista ulos, kun mä, ilon kautta. Tää on kaikki ilon kautta. No mutta siis kato, kun mullakin on se älyn ja ilon kautta niin. slogani. Ei se vielä tule korvista. Joo, mutta siis niin, no rakkaudesta laji. Ei osaa sanoa. Miten te näette, varmaan sitten, kun me kuolla kupsaitte. niin sitten tulee se arvostus. Miten te näette, että tämä kehittyy nyt, että kun te pystytte tekemään nyt jo noin huikeita juttuja, niin onko teillä jotain visioa, että mitä te haluatte vielä enemmän oppia ja mitä tavallaan, mitä seuraavaksi, mitä mä tuun näkemään? Mitä mä tuun näkemään? Sä tuut näkemään sitten semmoista reaaliaikaista tekoälytaidetta. Joo. Mitä te puhuttiinko me? Mekö se oltiin? Kun niin kun, se olisi ihan siistiä, että tavallaan sä menisit vaikka nyt kauppakeskukseen, mikä olisi vaikka niin kuin hämärä semmoinen käytävä siellä. Ja sitten kun sä kosketat siihen digitaaliseen seinään, joka on heijastettu, niin se vaikka niin kuin tuo tämmöisiä, niin kuin, että järven vesi niin kuin aaltoilisi. Ja sä tavallaan olet itse osa sitä taideteosta. Ja sä reaaliaikaisesti muuttuisi ja muuttaisi muotoonsa. Toi kuulostaa ihan, että se sopisi jonnekin Amos Rexiin tai jonnekin. En tiedä, mutta semmoisen mä haluan tehdä. Ja sellainen itse asiassa on ollut Amos Rexissä myöskin aikaisemmin. Jaa, okay. Mutta niin, se ei ollut vain tekoälyllä tehty mun mielestä. Mä oon nähnyt mun mielestä, mä olin jossain näyttelyssä, missä oli joku sellainen aaltoileva juttu, mutta joo. Tai sitten, että kun sä teet sille niin kuin näin, niin siellä joku hahmo, eli mä annoin tämmöisen luunapin hahmolle juuri tässä ilmassa, niin se lentää kuin leppäkeihäs siellä. Eli niin kuin jotakin tämmöistä mä haluaisin, niin kuin, tai siis mä tiedän, että tämmöinen on kohta mahdollista. Niin. Toi reaaliaikaisuus on mullakin ja siinä mielessä mä haluaisin nähdä, että kun jos sulla on vaikka piirtonäyttö ja sä maalaat siihen kynällä siihen näyttöön, niin se tekoäly generoisi siinä reaaliajassa materiaalia, kun sä piirrät. Toi on kyllä tosi rakettitiedettä. Toi on sellainen, että mä nostan hattua oikeasti, koska mä niinku arvostan kaikkein eniten just tollaista superasiantuntijuutta ja tavallaan sitä paloa ja sitä niinku uteliaisuutta ja sitä, niin sitä mä arvostan niinku kaikkein eniten. Ja sit kun itsellä niinku toi kuvien generoinnin tausta on just se, että hei mä menen sinne ChatGPT ja mä otan Dallen tai no Midjourneyin mun se maksullinen tilaus on loppu jo ajat sitten, mutta tavallaan minkä vinkin te antaisitte niinku mulle, jos mä niinku menen nyt vaikka sinne perusdalleen, niin miten mä voin tehdä paremmin? Jos mä annan sinne niinku kehotteen ja mä kuvailen, että tee tällainen niinku missä, ja mä teen siis hyviä kehotteita, sitähän mä teen työkseni, mutta
tavallaan loppupeleissä, kun ne kuvat ei ole yhtään mitään niin kuin sen kaltaista, mitä te teette. No se johtuu Dallesta. Niin mä olin just sanomassa, että älä käytä Dalleta, käytä jotain, käytäpä joku toinen. Otappa joku toinen. Onko Dalle sellainen, että sillä ei saa tavallaan parempaa? Niin No mitä? siis nyt on vaikea sanoa, siis tällä hetkellä. Mä en tiedä, Dalle kyllä nyt taisi justiinsa tällä viikolla kuolla. Se taisi kupsahtaa sen 4 oon takia. Se tapettiin. Tapettiin. Se tapettiin. No ihan niinku se on. Mitä te annatte, niinku, jos mä niinku tavallaan on utelias ja sitten kun jos yleisö haluaa niinku vaikka, että hei mä haluan olla tekoälytaiteilija, niin mikä tavallaan se teidän perustyökalupakki on? Mitä teidän työkalupakkiin kuuluu? Yritän miettiä, että mikä on helppo lähestyä tavallisille ihmisille. Niin. Sitten, Jos mitä tavallaan itse sä käyttää. päätät, että hei mä haluan olla tekoälytaiteilija, että mä haluan aloittaa tällaisen harrastuksen, että mä haluan olla tekoälytaiteilija. No niin kyllä se melkein se minkälaisen vaatii paketin sen te tarvitte? 10 kuussa. Et kyllä siihen niinku ihan mikä tahansa harrastus, niin kyllä niinku aina joku väline täytyy ostaa. No mikä Tämä se on 10 tavallaan se väline. työkalupaketti, että teillä on tavallaan tietty arsenaali, tietty, sitten ehkä yhdistelette niitä keskenään ja mikä tavallaan se on, koska mulla ei ole mitään hajua ja mä veikkaan, että niinku suurimmalla osalla yleisöstäkään ei ole mitään hajua, että mikä se paketti on tavallaan. No jos haluat tehdä samaa kuin minä, niin ostat tietokoneen, missä on tarpeeksi tehokas näyttis. Sitten asennat Fluxin koneelle, asennat Confi-UIn koneelle, hommaat Photoshopin itsellesi. Krita digimaalausohjelma on ilmainen, koska se on open source. Sitä saa käyttää ilmaiseksi. Mutta siis noin käytännössä. Yhdistelet sä niitä niinku keskenään tai niinku mitään ja mitä sä oot luonut, niistä sä oot luonut itse vielä jotain niinku. Mutta onhan toi aikamoinen niinku, se on sellainen, että jos sen harrastuksen aloittaa, niin siinä pitää sitten vaan niinku olla sitä intohimoa ja uteliaisuutta perehtyä, koska toihan kuulostaa aivan sika monimutkaiselta. No ei tarvitse välttämättä sitä supertietokonetta. Voi sitten lähteä ja vuokrata semmoista supertietokonetta. Että se on yksi mahdollisuus. Niin virtuaalikone, mutta sekin tarvii pikkasen sitä massia. Kyllä se maksaa jonkun verran, koska mä oon tehnyt sitten taas kouluttanut neuroverkkoja niin kuin virtuaalikoneen ja mulla tuli aikamoisia laskuja niin kuin Microsoftilta, mutta se on jännä, että meillä on niinku kaikilla niinku oma tommonen niinku erikoistumisalue ja sitten niinku se, mihin itse on niinku erikoistunut, no mun tietokone, siis no se on niinku aivan oma tarinansa, mutta mulla on sellainen tietokone, mikä tosiaan se maksaa 5530. Se on tehdasmuokattu MacBook Pro, mikä on niinku, se on niinku markkinoiden toiseksi paras kone. Miksi mulla on niin kallis kone? Koska mä pyöritän ihan hiton isoja kielimalleja paikallisesti mun koneella. Mä niinku ajan siellä sellaisia malleja, mitkä niinku, että ne saa jopa sen, mulla on 64 gigaa rammia siinä. Sitten siinä on niinku M4 Pro Max, Siru ja kaikki mahdolliset. Ja kyllä mä saan sen koneen hurisemaan ja lämpenemään. Mä pyöritän sellaisia niinku malleja, että mulla on sitten taas tää niinku ihan oma erikoistumisalue. Mutta niin, mekin pyöritetään lokaalisti aikamoisia malleja. Ja Kyllä siellä hurisee. Kyllä se vinkkuu. En tiedä ilosta niinku vai surusta vai kivusta. Jos miettii niinku aloittelijoita, että jos yleisö niinku kuuntelee ja tavallaan, että ne on käyttänyt esim. 100 tuntia johonkin tekoälyjuttuihin, niin kyllä tämä varmaan niinku, miten me voitaisiin antaa toivoa, että kyllä te pystytte siihen? Onko no siis niinku se on baby edelleenkin just mun mielestä se tärkein avainsana on se uteliaisuus. Joo, ihan samaa mieltä. Mä lähdin ihan oikeasti sieltä Dallesta ja Microsoftin designerista. Mä ei helekkari. Jos mä vaan sanon sille tälleen, niin sit se tekee näin. Sitten kun mä halusinkin, että mulla on niin kuin kädet, joissa on niin kuin pinkit tämmöiset työhanskat, eli mä käytän nitriilihanskoja, kun mä oon hoitajana. Ja mä halusin semmoiset, että se muodostaa tämän sydämen. Oli muuten jumalattoman vaikea duuni saada se tekeensä. Mä teen sydämiä Pythonilla. Sitten mä teen tällaisia, mä käytän rekursiivista koodia, että mä teen sellaisia erinäköisiä taideteoksia sitten taas Python koodilla.
Ja ne on sellaisia, ne voi olla esimerkiksi tällaisia niinku fraktaaleja ja kaikki. Että periaatteessa mäkin teen tekoälytaidetta. Kyllä. Mutta niinku, ei se itse asiassa tekoäly, se on ihan puhdasta Python koodia, mutta sekin menee uteliaisuuden kautta. Joo, että mä oon tehnyt siis sydämiä ja Joo, kyllä. Tavallaan sellaista niinku rekursiivista, että se menee vähän niinku sellainen puu, mikä niinku koko ajan, vähän niinku kasvit, missä niinku oksat menee, niinku kaikenlaisia, niinku, mutta sekin lähtee uteliaisuudesta. Mulla lähti se, niinku, kun mä olin ehkä vähän jotenkin ajatellut, että no eihän tämä nyt ole kovin kummasta, että tekeehän se kone, kun sille vaan sanoo. Mutta jos sä haluut jonkun tietyn jutun, niin sä saatat joutua tekemään niitä iteraatioita aika monta. Ja sitten jos sä vielä tiedät, että mä pystyn tällä mallilla tekemään tämän. Ja sitten kun mä ajan tämän toisen mallin läpi, sitten siihen tulee tää. Ja sitten tää on nyt niin uutta ja hienoa ja mä oon ihan innoissaan siitä, että ensin mä teen sen kuvan ja sitten mä saan sen saatana vielä liikkuu. Hei, nyt mun on pakko kysyä, että mitä teillä on nyt työn alla ja mitä te haluaisitte tehdä niin kuin tulevaisuudessa? Siitä on vähän puhuttukin, että mitä niin kuin juttuja teillä on, mutta mitä teillä on tavallaan nyt työn alla ja mitä työkaluja te hyödynnätte siihen? No mulla on esimerkiksi yhdelle tekoäly-virtuaaliartistille niin promokuva tällä hetkellä teossa. Wow. Ja mä käytän noita, mitä mä mainitsin aikaisemmin, just Fluxia ja Fotaria ja Kritaa siihen, niin semmoinen isompi työ on. Onko ne vaikeita, kuinka vaikeita ne on niin kuin käyttää? Jos miettii, että joku haluaa niin kuin aloitella ja sitten silloin niin kuin ihan hebreanoin, se ei ole koskaan kuullutkaan tuollaisista niin kuin ohjelmistoista, niin se vaatii varmaan tosi paljon, niin kuin, onko se sitten tavallaan, niin kuin, että ala katsoa YouTubea ja niin kuin, kyllä YouTubea ja sitten tavallaan niin kuin baby steps, että asennat ensin niin kuin yhden ja opettelet, mutta kyllähän niitä tunteja siihen niinku kuluu, että jos miettii itsekin määrää, että kun mä tosiaan lopetin sen laskemisen 10 000 tunnin kohdalla, niin kyllä. Ja sitten se on välillä jotenkin tosi niinku hämärää, niinku tuntee sellaista tietynlaista ulkopuolisuuden tunnetta ja sellaista, että oot erilainen, kun sä oot oikeasti monta vuotta edellä ja sä tiedät ja sitten tavallaan kun sä puhut ihmisten kanssa, niin ne tavallaan on sellaisissa jutuissa, mitä mä oon tehnyt niin kuin vaikka 3 vuotta sitten, niin hei, mä oon keksinyt tällaisesta. Mä 3 vuotta keksin sitten ton. Että tavallaan niin kuin, se tuntuu jotenkin, mutta sen takia on niin kuin ihan älyttömän siistiä, että on löytänyt niin kuin samanhenkisiä ihmisiä, niin kuin, että löytää näitä. Mä laitoin LinkedIniin jopa etsintäkuulutuksen, niin kuin, että etsin niin kuin AI-pioneereja, että harrastatko tällaista. Ja sitten mä etin niinku samankaltaista ihmistä, mitä mä niinku itse olen erikoistunut. Niin niin 4 kappaletta. Ja mä laitoin tosiaan etsintäkuulutuksen ja mulla on aika laaja niinku verkostona. Että kyllä tosi harva tavallaan niinku on niin inessä. Että kyllä mä sanoin, että useimmat tekoälyharrastajat, niin ne on tosi sellaisia niinku geneerisiä, että tavallaan ne on erikoistunut vähän kaikkea ja sitten seuraa jotain uusimpia teknologioita, että hei, nyt on tullut tällainen työkalu ja nyt on täällä Copilotissa tällainen ominaisuus ja että ne on tavallaan erikoistunut, mutta ne ei ole niin inessä tavallaan, ne ei ole Nietzsche niin kuin, että tavallaan näitä Nietzsche-ihmisiä on tosi vähän. Mitkä on, ja niitä mä kunnioitan jotenkin kaikkein eniten tavallaan, että sä oot tosi inessä jossain. No. Että me ollaan vähän kuin jotain tutkijoita jossain yliopistossa, mitkä on erikoistunut jonkun pikkuasian, niin kuin ne tutkii jotain tiettyä, niin tää on vähän niin kuin sama juttu. Ja sitten on käsittämätöntä, että me ollaan niin kuin lähetty tähän vaan niin kuin yhtäkkiä, hypättiin siihen niin kuin junaan niin kuin todella ajoissa ja me tullaan niin kuin hyötyä siitä. Meillä on ollut vaikeaa, meidän pitää raivata polkua, mutta tulevaisuudessa niin me ollaan siellä linnan juhlissa, niin kuin perkele. Mitä mä nyt painoin? Joo, eikö meillä on tämmöinen sensurointinappi täällä? Me ollaan muuten Oodissa. Tää on niin kuin kaikille avoin, vuokratkaa tilaa ja tehkää oma podcast. Tämä on niin kuin mieletöntä, että Oodi tarjoaa tällaisen. Tämä on tosi hieno tila. Joo, mutta mäkin haluan kertoa, mitä mä oon tekemässä tällä hetkellä. Mä oon ihan super innoissaan tästä. Eli nyt mä teen semmoista, että mä oon tosiaan
luonut, no mulla on työkalupakissa sitten tämä Midjourney, mun siis semmoinen jotenkin rakkaus, koska se tekee niin kuin fotorealistista taidetta sillai kivasti ja mä osaan sitä ohjata mukavasti, mutta siihen on vaadittu muutama tunteroinen. Ja no sit mä ajan sen Konfissa sit kans niinku ja käytän Animate-diffiä ja sitten tämmöistä audioreaktiivista. Itse. Semmoista systeemiä, eli mulla on siellä ajossa niinku ääniraita, sit mulla on siellä semmoinen referenssivideo ja sit mulla on 4-5 kuvaa, mitkä mä laitan liikkuu. Hei, arvaa kuinka paljon mä odotan, että sä teet mulle joskus vielä musiikkia. Mä en tiedä, mutta nyt mulla on tämmönen henkinen kova palo tehdä tää homma loppuun. Ja mä oon itse ihan superinnoissani siitä. Mä en tiedä, tuleeko sitä kukaan muu kattoon, mutta se riittää. Minä katon myös. Että mä oon siitä innoissaan ja tää on niin kuin semmoista mun intohimon paloa. Mä tiedän, että jos mä siis, kun mä tän tälleen selitän, niin se on niinku kaikille, että okei, hyvä. Te olette supernörttejä. Mulla on kaikki niinku nörttejä. Ja sit jos miettii tätä meidän elämää. No mitä mä tein viime viikonlopun lauantai-yönä kello 1 ajoin koodia. Se ajoi sitä koodia 30 minuuttia kello 1 yöllä lauantaina. So that's my life. Joo. Ja sit sä laitoit siitä meille videoa ja sit mä kommentoin, toi on varmaan koodariporno. Joo, niin mä laitoin siitä videoa, kun se ajoi sitä. Siinä meni itse asiassa, niinku, se oli tällainen OCR, mikä niinku, se lukee niinku, kun on niinku PDF-jä, mitkä on niinku skannattu, ne on kuvamuodossa, niin se OCR, niinku, se konenäkö niinku, tavallaan, ja sitten se litteroi ne niinku, tekstiksi. Ja sitten tavallaan niinku, sit siinä on sellainen niinku, heuristiikka, se on niinku hybridimalli ja sitten siinä tulee niinku heuristiikka, mikä niinku tunnistaa niinku tiettyjä, sen pitää poimia tietyt asiat sieltä PDF:stä ja se käyttää sellaista NLP-kirjastoakin siinä, että siinä on tavallaan NLP, sitten siinä on niinku Tesseract, mikä on sitten taas tämä OCR ja sitten siinä on niinku käytetty tällaisia regeksejä, mitkä on sitten taas ohjelmoijan painajainen ja kaikenlaista. Se on niinku hiton hieno malli ja sitten se, niinku, se toimii se malli, se toimii sieltä, mutta sitten sitä tarkkuutta pitää säätää, niin sen takia mä niinku koulutan sellaista syväoppimismallia siihen. Mutta sanotaan, että se on ollut aika niinku pitkä projekti. Mutta joo, mutta se on hienon näköistä. se on jotenkin käsittämätöntä, että sä pystyt niinku erilaisista niinku dokumenteista, mitkä on niinku, ne on kaikki erilaisiä. Niin sä pystyt niinku tietyt jutut niistä pongaan. Sun ei tarvi manuaalisesti tehdä sitä työtä. Ja sit se voi ajaa vaikka 100 PDF:ää läpi ja tunnistaa sieltä. Mutta joo, sitä tarkkuutta pitää säätää kyllä vielä. Ja se on omanlaisensa projekti ja muutenkin tollaisten niinku syväoppimismallien niinku kehittäminen. Että kun sä tarvit sitä koulutusdataa ja sitten loppujen lopuksi, kun sitä koulutusdataa ei ole tarpeeksi, niin sit sun pitää alkaa synteettisesti luomaan sitä. Tällaista on työn alla mulla, mutta en osaa generoida kuvia. Hei, mutta yhden jutun haluaisin teiltä vielä kysyä tähän loppuun. Eli miten teidän mielestä kannattaisi tuoda perinteisiä taiteilijoita ja tekoälytaiteilijoita lähemmäs toisiaan? Että ei olisi niin kuin iso se vastakkainasettelu, koska nythän tällä hetkellä vielä on semmoista poteroitumista. Mä näen ehkä tuossa niinku sen niinku avoimuuden tavallaan ja sellaisen, että jotenkin pitäisi saada niinku viestittyä se asia niin, että niinku tämmöiset ns-perinteiset taiteilijat ei koe sitä niinku uhkana, koska nyt tähän on tosi, ja mä tiedän siis henkilökohtaisestikin tunnen, mitkä niinku tavallaan kokee, että se on niinku uhka ja tavallaan, että se on niinku väärin. Niin tavallaan se tietoisuuden lisääminen, niinku, se on vähän sama juttu, mitä mä niinku, mulla on tämmöinen oma projekti, on niinku vahvasti neuroepätyypillinen ja mä kirjoitan sellaista blogia kuin Nepsynä työelämässä. Niin siinä mä just tavallaan tuon sitä tietoisuutta siitä neurodiversiteetistä ja tavallaan niinku sitä, että antaa kaikkien kukkien kukkia, niin mä näen, että toi on kanssa tavallaan niinku se oikea tie, niinku, että lisätä sitä niinku tietoisuutta sillä tavalla, että se vastapuoli ei koe sitä niinku uhkana. Joo, ehkä mä niinku lähtisin just sitä, että mikään ei ole niinku mustavalkoista. Elikkä
näitä harmaa sävyjä on sitten niin kuin meinaan paljon, ihan niin kuin röntgenkuvassa. niin kuin jotenkin, en mä tiedä, ja se, että niin kun ihmisille on nyt niin kuin jotenkin iskostettu ja mulla on nuorisoa kotona, jotka sanoo, että äiti, älä kutu taiteeksi, koska sä vaan matkit jotain, että ei se ole niin kuin mitään. Ai, mä niin kuin matkin sen Marian tonne videolle. Että aika jännä. Että tai painoin niin kuin just nappulaa. Että kyllä nämä niin kuin, nämä ei ole mitään mustavalkoisia juttuja. Linkeistä muuten sitten löytyy varmaan näitä meidän, mistä me on puhuttu, niin vaikka se Marian musiikkivideo. Joo, ja me johonkin liitetään nämä, että te löydätte nämä. Ja voidaan me joku opetusvideo, millä pääsee alkuun konfissa. Ja no Tekastan semmoinen. Tekastan. Oi juma, älä kehtä. Oi, aikaahan meillä on. Ja sitten yksi, mikä meillä on tässä työn alla, mahdollisesti jossakin vaiheessa julkaistaan jopa, niin me ollaan tekemässä Taikan kanssa tämmöisiä oppaita. Eli me tehdään Leonardo AI:n käyttämisestä. Siitä on tulossa kirja e-kirjana ja sitten mä kirjoittelen Midjourneystä, mitä kaikkea mä oon oppinut. Ja nyt eletäänkin jänniä aikoja, kun ihan näillä näppylöillä Midjourneystä tulee 7.0 ja taas kaikki menee ihanasti repalleen ja uusiksi, mutta katsellaan. Elikkä stay tuned. Niin, juuri näin. On toi tosi mielenkiintoista kyllä. Älyttömän mielenkiintoista. Yes. Ja silleen just kun itsellä on se tausta, että meikäläinen menee jonnekin dalleen ja generoi joku paskan kuvan ja katsoo. Mä muistan silloin, kun oli viime joulu, niin mä dallella niinku generoin mun ja mun pojan ja sit mä halusin niille Wu-Tang Clanin paidat. Sit loppujen lopuksi niille tuli Wu-Tang Clanin paidat, mutta mä en saanut mun pojasta teini-ikäistä, vaan se näytti 9-vuotiaalta ja mä näytin aivan joltain muulta, mitä mä olen. Mutta lähetin sen joulukuvan kuitenkin kaikille, parempaan en pystynyt. Mutta niillä oli Wu-Tang Clanin paidat. Niin, ja se on jo paljon se. Joo. Joo, no kiitos tästä playauksesta. Joo, ja laittakaa kysymyksiä ja kommentteja, niin vastaillaan. Minä en vastaa kyllä näihin asioihin, mutta Taika ja Minna saa hoitaa sen, niin ollaan kuulolla. Jep. Kuullaan seuraavassa jaksossa. Kyllä, näin tehdään. Prompt bitches are coming back. Tämän jakson osalta mikit hiljenee toistaiseksi. Mutta hei, älä vedä piuhoja irti. Seuraa tätä kanavaa, niin kuulet, kun seuraava isku osuu ja uusi jakso tärähtää tulille. Me ollaan Prompt Bitches. Ensi kertaan pysy äänekkäänä, pysy rohkeana ja uteliaana. Ja jos joku kysyy, mikä sä oikein luulet olevas, sano vaan Prompt Bitch.